teillä kuuluu? Oikein hyvä, kiitos. Kauhean kiireinen päivä, hädintuskin ehdin syömään, mutta oli sä niin kiire... vähän laittunut. ai luuleksää. Se oli kohtelijaa. Mä olin pyörällä liikenteessä ja olen edelleen. Tää oli niin kiireinen päivä, että en oikein kerennyt tuolla keskustassa sompaan muuta kuin pyörällä. Niin, mutta nyt on tässä ja kaikkihan ihan kivasti, on sohva ja voi istua siellä. Onneksi ehditte paikalle. No. Teidän bändin nimi on My First Band. Niin nimihän vähän viittaa siihen, että tää on niinku teidän eka bändi. 98 asti lähtien teillä on ollut tää sama porukka, niin onko tää nyt teidän eka bändi? Se on Antin eka bändi, mutta My First Band on meille muistutus siitä fiiliksestä, kun sä saat ekan kerran rumpukapulat käteen, että se 5-vuotiaana sä vedät sen superfillin. Se on mahtava fiilis. Joo, sitä me ei haluta unohtaa. Just semmonen hauska, meillä oli lapsuudessa semmosia soitteleluja, just kaikki niinku... Me hakattiin kattiloita. Joo, ja sitten oli tämmösiä, niinku, mitä sä voit vaikka äänittää jotain kasettinauhurihommaa. My First Sony. Niin just. Joo. Ja mehän ollaan Sony-levyyhtiöllä. Kyllä. Niin nyt voitte sitä sitten pitää lippua. Ympyrä on sulkeutunut. Te onnistuitte aika hienosti tekemään, tässä oli aprillipäivä kuun alussa niin kuin aina, ja teillä oli huikea aprillipila. Se Yle X:lle saitte uutisen ujutettua, se lähti vähän käsistä. Se lähti vähän käsistä, joo. Mitä tapahtui? Meillä on levyllä semmoinen kappale, joka nimi on Big in Japan, tällä uudella levyllä. Ja se on saanut alkunsa siitä, että meidän tuottaja, jonka näköinen sä muuten olet, tosi paljon. Okei, jos mä näen itseni näköisen, niin oletko sinä My First Bandin tuottaja? Aina kun mä katson peiliin, mä oon sillä, olenko minä tuottaja? En. Jos sä koskaan haluat doppelgängeriin, niin mulla on sulle kyllä heppu tiedossa. No joka tapauksessa meidän tuottaja oli sitä mieltä, että levykokonaisuuteen tarvitaan biisi, joka olisi tämmönen niin kuin hyvin lyhyt ja muistuttaisi hänen sanojensa mukaan japanilaisen TV-saippuasarjan niin kuin tunnaria. Joo. Ja sitten se pisti siihen vielä tämmösen sanahirviön kuin Sashimi of Broken Hearts, se olisi niin kuin kuvitteellisesti sen sarjan nimi. Joo. No sitten Juho kekkas. Aika nopeasti siitä se biisi sitten syntyi ja hän sen lauloi poikkeuksellisesti. Ja Antti soitti bassot, vaihettiin rooleja. Nyt kun levy tulee tuossa ensi perjantaina, niin tässä tämä aprillipäivä oli niin sopivasti, niin mä ajattelin, että tehdään sit siitä semmoinen niin kuin uutisointi. Mä metskasin YouTubesta jotkut korealaisen TV-sarjan alkukuvan ja pistin vaan sen biisin siihen sit päälle. Ja se on semmoinen, meillä on ollut hienoja uutisia tässä alkuvuodesta, niin se meni kyllä tosi sukkana sisään suurimmalle osalle. Mutta ihmeellisintä on se, että se meni myös meidän tuottajalle sisään. Et se oli itse keksinyt sen. Se oli itse keksinyt sen, että se oli järjetöntä. No mutta se on mun näköinen jätkä. No niin. Välillä unohtaa asioita. Niin. Ehkä teillä on jotain muutakin yhteistä. Niin, täytyy anna numero. Okei. Teillä on nyt levy tulossa, Corazon. Kyllä. Ja myös sieltä ensimmäinen sinkku, Don't Break My Corazon, on nyt kovasti soinut, niin kuin tässä mainosti. Niin mistä näin urpo nimi kuin Don't Break My Corazon? On se vähän oudon kuulonen. No. Perustuu tosi tapahtumaan. Niin. Okei. Se elämähän on urpoa parhaimmillaan. Tämä meidän kitaristi Mikko oli reppureissaamassa tuon levyn teon aikoihin Etelä-Amerikassa ja Argentiinassa, muistaakseni Buenos Airesissa tämä on tapahtunut. Hän oli baarissa ja vieressä pöydässä oli käynnissä keskustelu. Siinä oli mies ja nainen. Mies näytti enemmänkin niin kuin turistihepulta ja nainen näytti paikalliselta naiselta. Ja siinä oli jotain vispilän kauppaa selkeästi ja siellä niin välillähän sä kuulet naapuripöydästä jotain sellaista, mikä tavallaan tulee jostain syystä vähän kovempaa kuin toinen. Niin semmoinen hyvin epätoivoinen ja pakotetun ollainen lause kuin Don't break my corazon siltä mieheltä. Ja eli paikallinen oli murskannut turisti. Kyllä, jotain tällaista. Ei tiedä mitä siinä tapahtui, mutta se tuli niin monella kielellä, että siitä piti saada laulu. No sehän nyt menee kuin nenä. Kyllä. Nenä hanuriin tossa ja teillä on mennyt aika hyvin tää alkuvuosi kiertua. Sunrise Avenue lämpärinä olette kiertäneet ympäri Keski-Eurooppaa. Ihan niin kuin mahtava mahdollisuus. Se oli hieno chanssi, joka urkeni meille. Living the dream. Kyllä. Niin teillä Juho oli siellä kulmaa ihan niin kuin massiivinen nightlineri, eli tämmöinen keikkabussi, mitä ette ole ikinä Suomessa edes nähnyt. Joo, me viimeksi tehtiin Transporterilla rundia, nyt oli niin kuin nousevat screenit ja seinät laskeutuivat olohuoneen painamalle. Siis kolme bussissa. Siinä bussissa, joo, lounge ja sisäpuhelin yläkerros. Ja tekniikan bussissa. Kyllä, joo. Se oli parhaat bileet. No, millainen on niin Samu Haaperin bussi? No emme, se taisi lentää tai jotain. Niin, ei se millään bussilla. Ei, me mentiin, siellä on suomalainen kiertohenkilökunta, ihan mahtavia tyyppejä, niin tietysti kiertotekniikan henkilökunnan bussissa oli parhaat juhlat. Ja siellä matkustimme heidän kanssaan 2,5 viikkoa.
No miten te tapatte siellä nyt sitten aikaa, kun siellähän mä kuulin Sandra ja Sami, niillä on kahvakuulat pakattuna rekan perään. Joo. Ja ne aina vetää siellä Samu niinku pakottaa, että nyt kaikki reenaa, että rasva palaa. Niin... Aatella, että yleensä nauraa sen ja se pitää vielä paikkansa. Niin, niin, se on fakta. Elämä. Mikä teillä on niinku tää ajantappometodi? Treenaatteko teki vasta? Me on tekniikan, varsinkin vapaapäiviä kohden, kun oltiin menossa, niin me haluttiin olla tekniikalle mieliksi, koska he kuitenkin saavat meidät soundaamaan hyvältä ja me sitten bändin kesken ostettiin monesti kolehtiin, kerättiin ja ostettiin vähän virvokkeet sitten sinne. Ja Suomessa on kuitenkin pikkusen eri hintataso kuin Saksassa, varsinkin tuon oluen suhteen, niin me monesti yliammuttiin saakka. Kolehti oli vähän liikaa. Ostettiin niin kuin suomalaisilla mentaliteetillä, niin sitä kamaa tulikin pikkasen enemmän sinne. Okei, eli teillä oli bussi puolillaan bisse. Joo, sitten siellä oli mikähän muuta. Pulsu-niminen peli. Joo, eli Pariisin kevään lanseeraama. Ilmeisesti kreditit menee heille. Joo. Aivan. Eli peli menee sillä, että otetaan rauhallinen tempo. Ainakin alku. Olkaa hyvä. Okei, tälleen näin. Ja joka iskulla sana, ihan mikä tahansa sana perusmuodossa. Kyllä. Ja mennäänkö myötäpäivä, jos mä aloitan. Okei, pelataan sitä. Niin, me pelataan. Pelataan. Okei. Kaa, koo ja lähtee. Kissa. Lattia. Naula. Lamppu. Valo. Hitsata. Silmälasit. Matto. Tappaa. Takki. Vesi. Joo, pina. Aika kyllä tää on vaikeeta. Mulla tuli vaan tappaminen mieleen, että mä kuolen tässä ja ei pysty apinaan kaatumaan. Sä voit kuvitella, minkälaista se on, kun kello on vaikka 4. Aina öisin siirryttiin ja kello on 4 yöllä. Ihmiset on hyvällä tuulella ja sitten siellä on isoja suomalaismiehiä sillä tuijuttaa tyhjyyteen ja yrittää epätoivoisesti etsiä sit ympäristöstä niin kuin ratti, bussi, auto. Sitten tuli tämmöisiä sanoja kuin keipukka, jossa olisi tulee vaan sanoja, jotka ei tarkoita enää mitään. Okei, mutta kaikki voi koittaa äärimmäisen kotona. Helppo ja vaikea. Ja se ei tiedä, mitä tänään illalla tekisi, niin ei muuta kuin pulsua kehiin. Kyllä, pulsu on hyvä peli. Siihen mä lähden kysymään, että mistä tää nimi tulee, että pelaatko pulsut tätä, mutta... Ilmeisesti pulsu on kans sana, joka on tullut siinä pelissä joltakin. Niin. Ehkä pullo tai suppilo tai vastaava. Pulsu. Joo.